Moro! Se on Kaitsu tässä. Jee. Veissi ajattelin esitellä teille vähän tässä tätä meidän uutta teepaitaa. Tässä on nimittäin sen verran paljon spessujuttuja olemassa. Eli tässä on tää graffa. Tässä graffassa on niinku Bisonin Mafia, Proudly Present, Mass Touch, Comedy Boys. Sitten tässä on niinku tämmöset old school reipanit tai jotkut lasit. White Momentin logo on niinku piilotettu tommoseksi siistiksi säröksi. Tää on mun suosikki tässä koko ideassa. Ja sitten on niinku viikset. Viikset on aina hot. Niitähän ei voi olla. Okei, mutta mä esittelen tästä paijasta muutaman tämmösen spessujutun, mikä tässä on. Et kun tää on yhteistyössä White Momentin kanssa tehty, niin tässä on esimerkiksi tämmönen spesiaaliominaisuus, että tässä ei ole mitään semmoista pesulappua, mikä niinku sotkee ja hiertää niskas, vaan ne on printattu tänne näin. Ja tää on oikeesti smoothi, koska se on paljon mukavampi tehdä näin. Ja jos joku niitä ohjeet tarvitsee, niin sieltä se on, että miten paita pestä, jos ei osaa lyödä sitä muuten kuivuria, imuria, mikä pesukone nyt onkaan. Jes, täällä on vielä ommeltu tämmönen White Momentin logo, eli sieltä löytyy tommonen spessujuttu. Ja sitten vielä löytyy tämmönen logo-homma tästä. Näähän nyt on aika perusjuttuja tämmöset, logoja siellä tai täällä. Ja sitten löytyy toi punainen versio tästä paijasta. Mutta tärkeintä tässä on tää, että tää on niinku ihan sikasofti ja mukava paita päällä. Että tää niinku istuu tosi hyvin ja tää on niinku, White Momentin niinku, olisikohan varmaan Nessi suunnittelema leikkaus, eli ammattiräätäli suunnittelema, että miten se menee. Ja niitä ei yleensä ole semmoisissa perusfaninpaidoissa. Ja tästä ollaan niinku fiilareissa, että ollaan saatu tämmönen aikaiseksi kollapolla. Ja sitten tää niinku siistein juttu tässä paijassa on, että tässä mulla on niinku, olisiko joku 5 kuukautta vanha White Momentin paita. Ja tää on niinku pesty useamman kerran, mutta tää on edelleenkin pehmeä. Siis jokainen tietää semmosista huonommista teepaijoista, että kun ne pesee, niin ne muuttuu semmoiseksi pirun peltipaidoiksi. Lyöt päälle, niin tuntuu, että oot jossain panssarissa ja sit kävelet sinne. Hai, niin on jotain niin pieni. Pitäis hankkia laajakuva linssi, niin näki sitten jotain. Mut se on niinku semmonen, että se pysyy pehmeänä ja se on niinku pehmeä. Ja se on ihan niinku super mukava päällä. Ja tää on niinku ylivoimaisesti meidän paras faniteepaita, mitä ollaan ikinä tehty. Ja tää nyt enää oo edes niinku faniteepaita, vaan tää on Bisonin Mafia PM Super Smooth Operation with collabo with White Moment. It's like classical New Age t-shirt, something with hipster look like. Oh yeah. Hei. Tilaa lisäksi tää meidän extra channeli joko tuolta kulmasta tai tuolta kulmasta. Tänne tulee tämmösiä extra klippejä näistä vehkeistä ja kaikesta V-lokkausta sun muuta. Nyt ruvetaan puskee. Ja ei muuta kuin tilaa toi paita tosta pihalle. Et se on Kaitsu vaatehuoneelta eli store.bisonimafia.netistä 2990. Siunara. Ei muuta kuin ostasitko auton tämmöiseltä mieheltä. Kyllä. Nimipaperi. Pistät se nimen paperi ja paita osu. Hehe. Nimipaperi.